Tervetuloa studioon, Johanna. Kiitos. Sinä olet oikeastaan tämän koko Jupakan alkulähde. Sinun ja Ilkka Kanervan tekstiviesteistä kaikki tämä poliittinen mylläkkä, jonka keskellä nyt olemme, niin on saanut aikansa tai alkunsa. Mitä sinä nyt ajattelet tästä tilanteesta? Ensinnäkin alun perinkään niin mä oon ajatellut, että tästä lähtisi näin suuri kohu liikkeelle, koska Kanervalla on ollut näitä tekstiviestisotkuja jo aika monen munkin naisen kanssa menneisyydessä. Mä tunnen heistä osan näistä malleista ja mulle ei tullut missään vaiheessa mieleen, että tästä tulisi näin suuri skandaali. Mä ajattelin, että tästä tulee joku pieni juorupalsta maininta ja se on siinä, että mä oon aika oikeasti järkyttynyt, että tästä tehtiin näin iso niin kuin numero. Sä oot ollut aika pitkään tämmöisellä viihdejulkisuusalalla kuitenkin ja sä tiedät ne pelin säännöt. Siellä voi olla aika rankkaakin se toiminta. Miten sut nyt sitten, miten tää syntyi tämä haastattelu? Miten sä annoit ne tekstiviestit ylipäätään lehdelle? Se ei syntynyt sillä tavalla, että mä olisin ottanut alun perin yhteyttä kehenkään tai soitellut lehtien perään, että nyt mulla olisi tällainen iso tarina teille tai jotain. Et mehän ollaan oltu julkisuudessa Glamour Dolls-tanssiryhmän kanssa jo aika monta vuotta aikaisemminkin. Niin kun meistä on tehty lehtijuttuja, me tunnetaan aika hyvin ympäri Suomea, että ei se ollut mikään sellainen tarkoitus. Mm. Tässä on mulla on yksi, mä en voi antaa nimiä enkä mitään, mutta on sellainen toimittajaystävä, jonka mä oon monta vuotta tuntenut ja hänen kanssa ollaan niin kuin keskusteltu kaikista asioista ja käyty läpi. Niin kuin. Oliko tämä semmoinen niin sanottu luottotoimittaja? Joo, kyllä. Sanotaan, että semmoinen luottotoimittaja, että hänet mä oon tuntenut monta vuotta. Mm. Ja hänen kanssa käytiin tätä juttua ihan ohi menne, itse asiassa ihan sivu menne läpi, sanotaan täysin humoristisissa merkeissä. Ja itse asiassa koko tämä viestittely muutenkin, niin se oli täysin huumoripohjalta, että se oli semmoista pilke silmäkulmassa ja huumorilla, että en mä missään vaiheessa ottanut sitä mitenkään hirveän vakavasti. Ja nyt sä oot sitten nainen, joka on kaatamassa ulkoministeri Ilkka Kanervan uran. Sitä mä en ole halunnut missään vaiheessa, että se ei ollut mun tarkoitus. Se oli humoristista ja se kyseessä ei missään vaiheessa ollut mikään, että mä olisin metsästänyt Kanervaa tässä tai juossut hänen perässään ja laittanut viestejä, vaan kyllä se oli päinvastoin, että häneltä tuli niitä viestejä ihan niin kuin jatkuvasti, niin tuli tosi paljon. Eli hän oli siis aloitteellinen ja sinä vastailit. Kyllä. Joo, mennään niihin viesteihin vielä tarkemmin vähän myöhemminkin, mutta Tässä kohussa on nyt se piirre, että joka päivä se saa aina uudenlaisen käänteen ja uudenlaisen mutkan ja ihmiset sanovat asioita ja seuraavana päivänä he peruvat niitä. Ja sitten tässä on tämä uhkailuaspekti. Sinuakin on uhkailtu. Miten sinua on uhkailtu? Sanotaan nyt näin, että tämä on saanut mun mielestä ihan liian suuret mittasuhteet koko tämä skandaali. Kerro siitä uhkailusta nyt ihan, että minkälaisia uhkauksia ja mitä kautta sä oot saanut? No mulla on tullut erilaisia, siis mun kännykä soi ihan koko ajan, että sanotaan, että soi 5 minuutin välein. Ja siellä tulee kaiken näköistä skeidaa ja kaiken maailman erilaisia juttuja niin kuin puolesta ja vastaan ja mielipiteitä ja muuta. Ja sitten tulee näitä erilaisia sähköpostiviestejä. Minkälainen sävy niissä viesteissä sitten on? Osa on hirveän positiivisia ja osa negatiivisia. Mä oon tottunut tällä viihdealalla, mä oon tottunut niin monta vuotta siihen, että kansa jakautuu kahtia. Että osa ihan hirveästi tykkää ja osa ei. Mm. Että ei se ole silleen mulle niin kuin mikään ensimmäinen kerta. Sen suhteen, että Mutta oliko siellä sitten myöskin, kun puhutaan näistä tappouhkauksista, niin oliko siellä ihan semmoisiakin? En mä ihan varsinaisesti niin tappouhkauksia saanut. Mä en tiedä, mistä tämä on lähtenyt liikkeelle nyt tämä kohu. Että en mä mitään tappouhkauksia ole saanut. Mä oon saanut erilaisia ehdotuksia ja mielipiteitä ja mitä kannattaisi tehdä. Ja ihmiset on nyt, musta tuntuu, että ne on saanut niin kuin vähän aika väärän käsityksen niin kuin minusta ja ehkä varmaan Kanervastakin ja niin kuin koko hässäkästä, koska siis media on tarkoituksella tahalleen yrittänyt niin kuin luoda tämmöistä kohua. Niin, kokoomuksen luotto on nyt sitten näiden Kanervan tekstiviestien tai niiden tekstiviestien sisällössä. Sinä tiedät ihan tarkkaan niiden tekstiviestien sisällön. Voitko nyt kertoa tässä, että jos ne julkaistaan jossain vaiheessa kokonaisuudessaan, paljastuuko sieltä jotain sellaista, mitä ei enää pitäisi paljastua? Niin kuin mä sanoin tässä aikaisemmin, että mä en ole missään vaiheessa halunnut ketään ihmistä loukata, mä en halua kenellekään mitään pahaa.
Ja nämä viestit on täysin huumorimielellä lähetetty. Ne oli pilke silmäkulmassa, niin kuin musta Ikellä aina ollut pilke silmäkulmassa. Me varmaan ymmärrämme tämän kyllä ihan hyvin. Joo. Ei siinä mitään asia, että sä olet hankalassa tilanteessa, mutta onko niissä tekstiviesteissä, jos Hymynen oikeasti julkaisee nyt sitten pari viikon kuluttua, niin voiko siellä olla jotain sellaista, mikä tulkitaan esimerkiksi alapään jutuksi, joka niin sanotusti on sitten kokoomukselle jo liikaa? Jos mä saan sanoa tässä nyt semmoisen mun oman mielipiteen, niin mun mielestä sanotaan, että semmoinen, kun puhutaan seksuaalisesta häirinnästä ja tasa-arvosta ja muusta, niin sitä on viety vähän liiankin pitkälle. Missä mielessä liian pitkälle? No mun mielestä, mä oon itse asunut Jenkeissä monta vuotta ja ulkomailla ja mun mielestä se on niin kuin hölmöä lähteä liikaa liioittelemaan, niin kuin monissa näissä maissa on tehty Jenkeissä, joka paikassa tehty hirveitä skandaaleja. Jostain sellaisista jutuista, missä, no mä en ota nyt niihin kantaa, mutta jos puhutaan nyt tästä asiasta, niin kun tässä ei ole tapahtunut niin kuin yhtään mitään. Et mä oon vaan vastaanottanut viestejä ja vastannut osaan. Oletko sitä mieltä, että ne tekstiviestit, jos ne julkaistaan, niin puhdistavat ikään kuin Ilkka Kanervan tästä pinteestä? Joo, siis mun mielestä niissä ne viestit on, ne ei ole, mä en ole kokenut niitä millään tavalla ahdistelevana. Enkä häiritsevänä millään tavalla. Ja mun mielestä siinä vaiheessa taisi ollut ahdistelua, jos mä olisin itse kieltänyt alkuvaiheessa, että nyt olet hiljaa kuules, että mä haluan yhtäkään viestiä. Mm. Mutta en mä koe millään tavalla, että mua olisi ahdisteltu tai mitään. Mä oon täysin järkyttynyt tästä kohusta niin kuin siis Ilkka Kanervan puolesta myös, että mä en missään tapauksessa halua, että häntä erotettaisiin. Että mä näen mitään syytä. Tämän ylläkän mukana on tullut myöskin semmoisia vakavampiakin säröjä tässä julkisuudessa, eli puhutaan nyt siitä, että kuka saa valehdella kenellekin ja mitä julkisuudessa. Mm. Onko julkisuudessa valehdeltu? Sä itsekin oot sanonut esimerkiksi Hufvudstadsbladetin haastattelussa viime viikolla, totesit, että Ilkka Kanerva on valehdellut. Valehteliko hän? Hän on, sanotaan, että näitä kommentteja, mitä mä lehdistä lukenut, niin osa joistakin lehdistä mä lukenut sellaisia asioita, mitkä ei pidä paikkaansa. Mutta sitten taas toisaalta, niin se on hirveän mitkä vaikea alue. Mitkä asiat ei pidä paikkaansa? Mä tiedän, tämä on nyt ihan hetkeikki, mutta sano joku alue. Esimerkki. No se on hirveän vaikea alue, tämä media-ala, koska ei voi tietää, että mikä on lehdistön keksimää ja toimittajien kirjoittamaa ja mitä se henkilö on oikeasti suoraan sanonut. Ja ne on niin kuin kaksi eri asiaa. Mitä mä oon lukenut niin kuin näitä kommentteja, että Kanerva olisi vaikka 7 päivälle haastattelussa antoi kommentteja, että mä olisin itse hirveästi hinkunut mun tanssiryhmän kanssa hänen synttäreille esiintymään. Ja hän on niin ystävällinen ja tulee kaikkien kanssa toimeen tämmöinen henkilö, joka haluaa olla supliikkimies, niin hän olisi niin kuin sitten sanonut ystävällisesti, että valitettavasti se ei käy, mutta sitten hän ystävällisyyttään kuitenkin tarjosi illallisen, romanttista illallista mulle ja mun siskolle Julialle. Sehän ei silleen pitänyt paikkaansa. Niin. Mutta se on vain esimerkki. Tarinat nyt sitten poikkeavat edelleen kyllä toisistaan. Mutta niin kuin mä edelleen sanon, että mä en ole mitään pahaa tarkoittanut kenellekään, enkä mä missään tapauksessa haluaisi mitään potkuja niin kuin Kanervaa. Tämä on mennyt niin kuin riistäytynyt käsistä tämä tilanne tällä hetkellä. Joo, no oletko sä saanut myöskin positiivista julkisuutta vai onko kaikki ollut ihan negatiivista? Mä itse vedän tätä Glamour Dolls-nimistä tanssiryhmää vuodesta 2003, mulla on ollut jo tää, mä oon ollut kauan aikaa viihdealalla, niin mulla on siihen mediaan ja julkisuuteen semmoinen tietynlainen vähän suhtautuminen, että en mä silleen niin täysin kriittinen, että mun mielestä niin julkisuus voi tietyllä tavalla aina olla ihan positiivistakin. Niin kyllä tämäkin millainen varmaan sinusta tekee niin kuin tekee sinun yritykselle ja sun toiminnalle ihan hyvää. Ainakin saat mainetta ja julkisuutta. Joo, mutta ei se ihan tosissaan ollut mun niin kuin tarkoitus, että tästä olisi tehty tällaista paisuteltu tällainen skandaali. Tällaista tämä on. Johanna, kiitoksia vierailusta. Joo, kiitos. Sitten tässä olisi vielä tämä meidän Dolls-kalenteri. Kiitoksia. 2008 tyttökalenteri, siinä on 10 tyttöä ja meidän yrityksen upeat suomalaiset naiset siinä. Selvä. Kiitoksia. Kiitos.